sitten jää. Siellä oli niin lämpimät renkaat, että tuhkapotki jäi heti niin. Lähtö teineisiin, mutta ei. Partasen Seppo, ykkös paikalla, numerolla 7, kakkos paikalla, vielä sitten 7, Pojajärvi, kolmas paikalla, Lindroos, ja tämä kolmikko nyt sitten on päässyt jo vähän karkaamaan, eli voisi olettaa, että näitte kesken nämä kaksi jatkopaikkaa tullaan ratkaisemaan. Tuhkakoski lähtee nyt haastamaan sitten tuolta sinä kautta, mutta tuhkakoski voittaa kyllä ihan selkeästi. Kaveri vähti valikolle, sitä me ei lasketa. Ohitus on ohitus, oli miten oli. Partanen vetää letkaa. Järvi seuraa, mikä nyt näyttää olevan. Tämä on aika lailla selkeä. Jatko kaksikko tonne väliin eri. Jos nyt ei sitten ihan siellä keksitä jotain. Ja aina kaatelle haluaa, koitetaan olevan voittoisessa. Taitaa olla näin. Kyllä, eli välieri 7 numerolla Seppo Partanen sekä 72 numerolla Pasi Pojajärvi ja muille sitten valitettavasti ajot tältä päivältä on ajettu. Kyllä siinä melkein nyt täytyy olla tuossa etikassa jotain isompaa teknistä häiriötä ja muuta selitystä tälle. Varmaan on, että täytyy sivakalle panna kirikka ja koittaa saada se kuntoon. Kutkittahan tämä ei.